No niin, täällä Jouni Kallio SB. Tällä kertaa me ollaan tehty näin, että me vietetään 120 vuotta. Et se on meidän teema. Että jollet ei ollut mahdollisuutta olla täällä, niin mä kerron vähän mitä täällä on meidän montterissa. Tässä on vähän tuotteita. Alkuperäinen venttiili, 3-tieventtiili ja vielä toimii. Siitä se on sitten kehittynyt. Että sillä halusin vaan nopeasti näyttää, että tässä on meidän historia. No niin, jatketaan tässä näin. Täällä meillä on tuotteita ja esimerkiksi jos on korkea virtaus, niin tässä on oikein hyvä ratkaisu. Asentaa 2 termostaattiventtiiliä, termostaattisia sekoitusventtiiliä ja sillä, että uutuus tässä on nämä liittimet. Mutta oikein hyvä ratkaisu, kun on korkea virtaus. Tässä mainitaan myös uutuus. Se on sillä sanottu, että meidän pumppuryhmät on kehittynyt siinä mielessä, että on nyt mahdollisuus kytkeä meidän kiertovesipumppu eteenpäin. Jos on niin kiinteistöohjaus ja niin eteenpäin. Modbus, mikä nyt mahtaa olla. Ja tässä on oikein kiinnostava tuote, kun on kysymys. Sitä mainitaan jäähdytyssuojaventtiili. Kun on esimerkiksi monoblock lämpöpumppu ja haluaa käyttää vettä, siis ei mitään jäähdytysnestettä, vaan vettä. Jos sitten on liian kylmä, alle 3 astetta, niin tämä venttiili automaattisesti tyhjentää, että sillä pystyy pelastamaan lämpösysteemin. Oikein kiinnostava tuote. No niin, tässä on kans todella kiinnostava tuote. Se on 3-tieventtiili, missä moottori on integroitu. Tämä on aina niinku semmoinen paketti, mikä on yhdessä. Ja kun katsoo esimerkiksi lämpöpumppuun, niin sieltä meidän siis sanoa tavallinen lämpöpumppu, mutta sieltä löytyy ja käytetään tässä vaiheessa kuin vaihtoventtiili. Mutta just, että se on niin pieni ja on 2- ja 3-tieventtiiliä ja myös käyttövedelle. Niitä ei ole niin monta vaihtoehtoa, että on 3-tieventtiili moottorin kanssa käyttövedelle. Että jos haluat tietää enemmän, niin mene meidän kotisivulle, niin sieltä sä löydät kaikki tiedot. Hyvää päivänjatkoa teille!